Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Kanava on kolmonen, niin on myös tämän Tenava-tähtikisa välierän järjestysnumero. Tuolla tunnelissa on 5 kisaajaa taas valmiina, ja he ovat hurmiossa, kun saavat taustakseen Maijan mainiot muksut. Ja tietysti Jari Puhakan mainiot muksut. Puolta metriä pitemmät ja hurjasti svengaavat. Ja tuomariston puetta johtaa Jaakko Salo. Ja tuomariston jäseninä toimivat Petri Laaksonen, Tapani Perttu ja golfkenttien kruunaamaton kuningatar Marjukka Yliruusi MTV:stä. Ja siellä tunnelissa on valmiina kilpailija numero 1, joka kuinka ollakaan tulee Kempeleestä. Anna-Maija Multas ja sävelmä on Viidakkolaulu. Tervetuloa, Anna-Maija. Kiitos. Ja eipä ole ensimmäinen kerta, kun elokuisessa Suomen illassa kajahtaa tango, ruhtinaan viulu. Tänään sen tulkitsee meille Kuusamon oma poika Antero Lindgren. Hän lepäsi
Kiitos. Ja poika ja varsa on seuraavan ihan mittatilaustyönä Juho Vornaselle tehdyn laulun nimi. Tervetuloa Juho, kilpailija numero 3. Tähti Kokelailla on toki omia suosikkeja aikuismaailmassa. Tuolla takana niitä vertaillaan ja pohditaan, miten he esiintyvät. Ja sitä se on juuri se oikea tapa valmistautua esiintyjäksi, laulelman ja iskelmän tulkiksi. Yksi merkittävimmistä suosikeista on koko tämän Tenava-tähtihistorian aikana ollut toki Arja Koriseva, hänen rinnallaan Katri Helena. Aivan viime vuosien aikana uusi suosikki löytö on ollut Laura Voutilainen, ja ihan tämän kevään karsinoissa kävi selvästi ilmi, että Kaija K. on se uusi iskelmälaulaja, laulelman tulkki, jota varsinkin tytöt ovat tarkkaan kuunnelleet, jopa ihan melkein imitoineet. Imitoinnista ei nyt kuitenkaan ole kyse. Sävelmä on Tuulikello. Tervetuloa kilpailija numero 4. Ja Jutta Zetterman sen tosiaan meille laulaa. Lapsena sydän lauloi, kun tuulikello työstä hiljaa soi.
Iida-Kaisa Leivonniemi on tämän erän viimeinen laulaja. Hän ilmoitti tuolla tunnelissa äsken mulle, että on ollut aika lailla keikkaa ja on tulossakin. Lähinnä suurin esiintyminen on iltapäivähoitajan kaverin häät, jossa hän tuskin kuitenkaan laulaa laulua, jonka tänään kuulemme. Se on lätkäaiheinen Isi tuulettaa. Iida-Kaisa, ole hyvä! No niin, näin on sitten käyty tämä kolmaskin välierä. Tuomarit lähtevät pohtimaan ratkaisua. Koko kesänhän meillä on tämä mainio muksuryhmä ollut mukana. Sen me olemme kuulleet, että he ovat mainioita, svengaavia ja asiansa sisäistäviä laulajia. He liikkuvat nätisti, mutta että he osaavat myös tanssia. Se meiltä on vielä kokematta. He ovat pitkin kevättä kuulemma harjoitelleet tämmöistä karakteritanssia. En tiedä mitä se on. Mutta ragtimein tahdissa se tänään tapahtuu. Maijan mainiot muksut ja ragtime! Thank you.
Ja hyvät ystävät, kolmannen välierän kilpailijat ovat siellä terassilla, ovat selviytyneet upealla tavalla urakasta. Mainio ohjelma on syntynyt, mutta siitä erikoinen ohjelma, että se myöskin arvostellaan heti eikä vasta seuraavana päivänä lehdessä. Ja tuomariston puhetta johtaa Jaakko Salo. Tuomarit, Anna-Maija Multas lauloi viidakkolaulun. Minkä arvoisiksi tulkitsette ne laulunsa? 34 pistettä. Tangon taikaa, Ruhtinaan viuluja, Antero Lindgren, Kuusamon eräveikot. 37 pistettä. Juho Vornanen ja Varsa vieremästä. Tämän kesän ensimmäiset täydet pisteet, 40. Juho Vornanen. Ja nämä ei ollut 5 pistettä pojalle ja 5 varsalle, vaan kaikki meni Juholle. Jutta Zetterman, Tuuli Kello. Pisteitä 34. Ja Iida-Kaisa Leivoniemen isi tuulettaa varmaan, kun näkee pisteet. 37 pistettä. Ja hyvät katsojat, arvoisa yleisö, suoraa tästä erästä, kun yksi lähtee jatkoon, niin se kai ilmiselvästi on 40 pistettä ansainnut Juho Vornanen. Hyvät katsojat, viikon kuluttua keskiviikkona televisioidaan sitten viimeinen välierä ja sen yhteydessä selviää, ketkä kaikki 8 lopultakin laulavat pari viikon kuluttua televisioitavassa suorassa finaalilähetyksessä. Ja sehän tulee Tampere-talolta. Täältä Tampereen teatterista tänään. Hei!